Ja sitten on kaikki valmista. Ja näin valaistuu ja sitten lähdetään liikkeelle. Ja Mikko Jani sai hyvän lähdön ainakin ja tuolla. Mikko Nurmisen lähtö epäonnistuu täydellisesti. Oi vittu, loistavasti lähti kaveri. Se on vaan väärällä puolella tuolla. Aina viidenneksi asti ja Mikko Heinonen paikasta numero 2 ansaitsee kilpailun. Jani nousi kolmanneksi. Ollaan Sisun rataosuudella. Nyt se putosi jo viidenneksi. Eli ei vauhti kilpailun loppua kohden ainakaan parani. Ei siinä se pelimies sitten punnitaan, että ketä niitä osaa päästellen ajaa sitten niitä renkaita. Että